tsemppiä mulle. Hieno aamu. Vähän kylmempi kuin eilen. Ajattelin tuolla aikuisten puuhamaa. Kaksi kyllä saa riittää sitä laji. En tiedä mitä nää muut täällä. Tuolla onkin jotakin. Mennään jos kattoo. Saatua kuvakin suoraan, se on polkuperäsarjassa. Näisi kyllä suoraan ole. Saa kelaa. Otetaan tätä helpommasta. Paljon pahempi. Ja. Olis kannattanut alkaa vaikeammasta ensin. Köhäkin vaiva. Mä huomaan, että takkikin on jäänyt välillä. Tippu. Tää on sitten tämmönen tappulaisi. Mä menen vähän turha taaja. Ei kerkeä lainkaan palautu ainakaan vetellä. En ottanut voimajuomaa lainkaan tänään mukaan. Siitä saa pluspisteitä, kun tuli polkupyörällä. Ainakin mä toivon niin. Tulis lentokonekin, mutta en jaksa kuva. Tuli niin pinnun alhaalla. Joo. Näistä nyt vanha Erkkikään selvä.
Ja näet mun pieni. Raskaammasta täytyis alkaa. Kymmenen. Viisi. Huhhuh. Ehkä näistä tulee entä pohja-aikoja. Tämmöiselle huonokuntoiselle. Ai ja. Pannaan selkä kuntoon. Tää on kyllä hyvin tarpeellinen liike. Selkä olikin kunnossa. Mutta. Miten onko? Miten onkaan vatsojen lait? Se on meikäläisen miinuskohta. Ei se kaikki ole ihan lihasta. Mä en edes pääs noin korkealle. Ei oo mun asiat. Liian korkea. Onneks tämä normikorkunenkin. Ei huimaa lainkaan niin paljon.
Kyllä mä se jo tiesin. Et se vatsa on se ongelma. Että alkaa sitä reenaamaan. Näkemisiin.